Lapin luonto luo luultua taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Huiput vaarojen kauaksi hohtaa, ruskaloistojen kun satu on. Lapin muistan ja tunturit jylhät, sekä auringon tuon keskiyön. Metsälampien välkkyvät silmät, talvi-iltojen tähtien yö. Kun kerran matkallaan Lapin maahan eksyin, ei haihdu rinnastain, outo taika tuo. Mua kutsuu Lappi vain, sen tenho yksin, se muisto mulle aina kaiputan luo. Lapin muistan ja tunturit jylhät, sekä auringon tuon keskiyön. Metsälampien välkkyvät silmät, talvi-iltojen tähtien vyö. Kun kerran matkallain Lapin maahan eksyin, ei haihdu rinnastain, olto taika tuo. Mua kutsuu Lappi vain, sen tenho yksin, se muisto mulle aine kaiputan luo. Lapin luonto luo outoa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Huiput vaarojen kauaksi hohtaa, ruskoloistajan kansa tuon. Mulle tuli mieleen semmoinen reissu, kun minä olin semmoinen 25-vuotias, kun olisin ollut, niin tehtaalta, kun vähän liikuttiin, niin tosiaan niin ne antoivat sitten semmoisen loman sitten, että siellä oli, ei kun se olikin karjalaisten reissu, lähti täältä sitten sinne maksullinen reissu, ja se oli viikon reissu, ja täältä lähti Valkeakoskella Huovialan auto sitten viemään sinne, ja sinne mentiin sitten, en muista mikä paikka se, mutta siinä järvi on siinä sitten ihan lopussa siellä, taikka lopussa siellä matalassa, siellä alapuolella niin kuin tavallaan. Siellä käytiin kalassa sitten, yksi kaveri oli minkä kanssa ahveni, ja tuli paljon, mutta ei ne ollut kuin semmoisen 5-senttisiä, ei niitä nyt sen kummallisemmin. Tarjottiin kyllä sinne, että tehkää näistä meidän pyydettyistä kaloista, mutta eihän ne tietysti kerinneet semmoista tekemään sitten sitäkin. Kyllä ne taisi mennä sitten kompostiin sitten vaan. Ja samalla reissulla sitten käytiin Norjassa sitten kalaa, mikä se nyt on se Norjassa semmoinen, missä on meren rannassa, niin tosiaan niin tämä iso kaupunki, niin siellä oltiin sitten yksi vuorokausi, käytiin katsomassa sitä. Ja että tämä oli yksi semmoinen lisämaksu sitten, tai matka sitten siellä, kun niitä viikko oltiin siellä, niin kyllähän sitä piti, mutta oli niin hienoa aikaa, kun oikein lämmin, ja oli kyllä sitten noita hyttysiäkin sitten aika mukavasti, mutta kyllä niihin kanssa siellä selvisi vaan, kun huiteli ja pisti vähän mömmöjä, mikä sitten vähän karkotti niitä sitten näitä Lapin ystäviä sieltä, mutta tällä tavalla sitä tuli reissuttua sitten, ja niin siinä oli sitten vielä semmoinen homma, että mentiin niin se lähti se auto Helsingistä, ja me mentiin Lahteen sen kaverin kanssa, ja sitten
tämä, se jäi sitten, se minun kaveri jäi sitten tulomatkallani tuolla Lahteen sitten, ja minä läksin sitten sieltä yksikseen tulemaan sitten kotiin ja päin, ja soittelin vaimolle sitten, että nyt minä olen Lahdessa, että kun ei se ajanut linja-auto sieltä kautta, niin se piti mennä sitten siihen, ja se kaveri kun lähti, niin minun piti sitten, ja vaimo vainaakin, niin se ei oikein ollut tuommoisia reissuja tehnyt, niin ei se tavannut minua. Minä vaikka sanoin, että ollaan tuota rautatieasemalla, että se on siinä ihan lähellä, mutta niin, se ei uskaltanut tulla ihan sitten sinne pääkallon paikalle. Ja no, minä siinä sitten soittelin ja sanoin, että kuule, nyt on semmoinen tilanne, että ei, hän kävi kuule, mutta ei siellä löytynyt minua siellä, mutta kyllä minä sitten tuli toinen kaveri minun autolla ja se kävi hakemassa ja kyllä me tavattiin ja minä keräsin sieltä vielä semmoisia ihmeellisiä kivoja kiviä, mitä siellä oli siellä ylhäällä. Siinähän oli monta porrasta ennen kuin sinne huipulle pääsi, mutta kun sieltä alhaalta kun lähti nousemaan, niin tuntui, että tämä ei lopu ollenkaan, että kyllä sinne sitten kiivettiin ylös asti ihan ja kyllä sinä hikipintaan varmaan tuli, mutta se oli ihan oikea, että hiki tuli. Ei ollut tuskan hikeä, vaan se oli tavallista oikea hikeä. Että tämmöistä reissua on minulla ollut joskus. Lotta. Jee! Tosi hyvä tarina on.